Nyt saat kuulla sadun Nalle Puh ja unohtumaton päivä. Tarina kertoo siitä, kuinka käy, kun on unohtavainen. Voit itse seurata sitä kirjastasi. Kun kuulet tuon äänen, sinun on aika kääntää lehteä. Ja sitten aloitamme. Nalle Puh istui talonsa edustalla ja näytti kovin apealta, kun hänen ystävänsä Tiikeri ja Nasu tulivat tapaamaan häntä. Terve, Puh! Lähdetkös kävelylle? Tule toki, Puh! Pieni kävelyretki saattaisi piristää sinua. En minä voi, Puh sanoi ja huokaisi. Minulla on ongelma. Olin näet lähdössä jonnekin, mutta istahdin tähän hetkeksi ja vaikka kuinka yrittäisin, en nyt muista millään, minne minun pitikään mennä. Jospä sinä yrität liikaa. Niin, ajattelepa jotakin muuta. Niin minä aina teen. Ja yhtäkkiä se juolahtaakin mieleeni, juuri se asia, jonka olin unohtanut. Mutta mitä minun pitäisi ajatella? Puh, voisit ajatella nikkaroivasi jotain. Nikkaroi pöytä. Minä nimittäin tarvitsen pöydän, mutta en osaa tehdä sellaista. Se on loistava ajatus. Minusta se kuulostaa hauskalta. En ole koskaan ennen tehnyt pöytää. Nasu kipaisi kotiin noutamaan lautoja pöytälevyä varten. Puh löysi muutaman koivuhalon jaloiksi. Puh nakutteli iloisena vasarallaan. Ensiksi hän naulasi pöytälevyn kokoon. Sitten hän naulasi jalat paikoille. Voi, se on kaunis! Se on hyvä pöytä. Paras, minkä minä olen nähnyt. Mutta aika vino kylläkin. Niin, ja kovin matalakin se on. En ole kuunaan nähnyt noin matalaa pöytää. Eihän sen ääressä voi tiikerit aterioida. Se on matala siksi, että Nasu on pieni. No, maali ehkä saisi sen näyttämään vähän paremmalta. Minulla on hyvä ehdotus. Kani maalaa tänään lattiansa. Kenties häneltä jää maalia tuota vinoa ja matalaa pöytää varten. No siinäpä se. Se oli se jonnekin, minne minun piti mennä. Minä lupasin auttaa Kania lattian maalaamisessa. Puh säntäsi juoksemaan polkua alas. Tiikeri ja Nasu tiukasti kannoillaan. Kun he lähestyivät Kanin taloa, he kuulivat vihaista huutelua. Voi Puh! Oi kauhea unohtavainen Puh! Missä sinä kuhnailet, Puh? Kolme ystävystä pysähtyivät siihen paikkaan. Kani kuulostaa hirveän äkäiseltä. Puh juoksi hiekkatörmälle, missä Kani asui, ja kurkisti kolosta sisään. Kani oli huoneen toisessa päässä. Hän oli maalannut itsensä pinteeseen nurkkaan. Missä sinä olet ollut? Katso nyt, mitä on tapahtunut. Koska minulla ei ollut ketään, kenen kanssa neuvotella. Minun olisi pitänyt aloittaa maalaaminen tästä nurkasta ja lopettaa sinne oven luo. Voi Kani, olen kovin pahoillani. Oletko sinä ollut kauankin siellä nurkassasi vankina? Kyllä olen ollut. Ja täällä minä pysynkin siihen saakka, kunnes maali kuivuu. Eli sinä voi auttaa minua. Jospa puhaltaisimme lattia, niin ehkä se kuivuisi vähän nopeammin. Tai mehän voisimme heittää Kanille jotain purtavaa sillä aikaa, kun hän vartoo tuolla omassa nurkassaan. Mm.
äkkiä Puh sai aatteen. Hän kapusi törmän päälle. Kotvan tuumittuaan ja katseltuaan hän alkoi kaivaa. Hän kaivoi ja kaivoi niin, että hiekka lenteli hänen ympärillään. Me kaivamme reijän Kanin talon kattoon ja hinaamme hänet siitä ylös. Voi Puh, sehän on loisto idea. Ja Nasukin ryhtyi töihin. He kaivoivat ja kaivoivat. Vihdoin reikä oli kyllin suuri ja Kani oli suoraan heidän alapuolellaan. Mitä te teette? Puh ei vastannut, vaan työnsi sen sijaan oksan alas aukosta. Kani yritti tavoitella oksaa. Vihdoin se loikkaamalla sai siitä otteen. Ja kolme ystävystä kiskoivat voimiensa takaa, kunnes Kani oli törmän päällä. Kas niin. Nyt sinä et ole enää kiipelissä nurkassasi. Ja talossasi on oikea kattoikkuna, mistä lämmin auringonpaiste ja lempeä tuulen henki pääsevät sisään. Ja märkä sade. Eikä se ole kattoikkuna. Se on reikä. Kun sataa minun taloni tulviin vettä. Oletko ajatellut sitä? Puh ei ollut ajatellut. Hän ja Nasu olivat vaiti. Ei edes tiikeri keksinyt mitä sanoa. Puh oli hyvin surullinen. Minä luulen, että olen todellakin karhu, jolla on hyvin pienet aivot. Päälle, kun sataa. Mitä sinä höpäjät, Nasu? Minä en ymmärrä yhtään mitään. Tiikeri ja Puh oivalsivat. He juoksivat hakemaan pöydän Nasun talosta. Sinähän voit panna sen kattoikkuna-aukon viereen. Sitten kun sataa, voit siirtää pöydän aukon päälle. Ja sinulla on kuisti, jolla voit istuskella aina silloin, kun mielesi tekee. Kani oli tyytyväinen. Olihan hänellä nyt kumminkin siinä metsässä ainut talo, jossa oli kattoikkuna ja siirrettävä kuisti. Istuutukaa hetkeksi kuistilleni levähtämään. Huomenna me teemme sinulle uuden pöydän, Nasu. Mutta sinun olisi kyllä parasta muistuttaa minua siitä aamusella. Kumpa minä en olisi sellainen unohtelija. Kuten niin usein ennenkin, Nasu taisi sanoa juuri oikeat sanat. Älä välitä, Puh. Sinä olet koko maailman kaikkein paras unohtelija. Nalle Puh, kuules nyt,
Jos käännät kasetin, saat kuulla koko sadun uudestaan, eikä sinun tarvitse kelata nauhaa takaisin.